Mä oon Heikki ja mä työskentelen H&M-kaupassa. Ja mä ihmettelen, miksi ne eestilaiset kaikki ostavat asiat H&M:stä, no miksi? Hommi, kun teet Uksenlahti, rummeltavat rusikat jopa ennen. Hei! No sieltä taas yksi! Hei! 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 Kunti! Miksi sä? Ostat kaikki asiat siitä! Miksi sä? No sä kukkut kokku sille kuormaa alle, juu! No miksi sä syötte virosteita asioita? Ei! Aina on kvaliteetne ja oda. No tää oda. Mutta miksi sä ostat kaikki asiat siitä? On teillä toisipuolella myös. Miksi ne kaikki asiat H&M:sta? Mulla on vaan jo vielä särki H&M kvaliteetset särki, kun on teillä H&M särkit. Ne on toisella kierroksella. No mitäs? Ei kun se putosi perseelle. Hei! Herä nyt! Hei! Ei kun siellä on taas H&M yläosa. Nyt mä apua. Tohtori, onko siellä apua? Siinä estiläinen kuollut. Hei! Juottakaa niin kun se on H&M särkit särki. Herran jumala, sulla on puusärki. Näin tarvis apua. Onko siellä? En mä osaa sitä. Mä teen minä H&M puusärki. Ole hiljaa. En mä osaa suoraan. Mä yksi asia kerrallaan. Mä oon myyjä! Mä osaa! Ja mä ihmettelen, miksi ne eestilaiset kaikki ostavat asiat H&M:stä, no miksi? Hommi, kun teet Uksenlahti, rummeltavat rusikat jopa ennen.